No niin, terve taas. Nyt sitten olisi tämmöinen, että tänään olisi tarkoitus vähän viikonlopun kuulumisia vaihdella. Että semmoista, että on maanantain päivänä tänään ja onneksi on tämmöinen lepomaanantai päivä, nimittäin oli kyllä aika rankka toi viime viikon loppupuoli tossa. Että tuli oltu vähän kipeänä ja sitten oli sit kaiken näköistä hommaa, mitä piti siitä huolimatta tehdä, että oli työjuttuu ja sitten oli kouluun liittyvää asiaa ja sitten siinä tuli sitten tehtyä niitä ja sitten oli viikonloppuna oli niinku ohjelma, että oli semmoiset isot hienot kekkerit, missä saatiin niinku koulutovereiden kanssa olla ja muistella juttuja ja se oli hienoa. Ja sitten lauantaina pidi vielä pienet tämmöiset rauhalliset illanistuja sitten vähän ennakkoon, että oikeasti on syntymäpäivät vasta myöhemmin, mutta sitten siinä vaiheessa ei ole mahdollisuutta niitä sitten sillä lailla viettää, niin vietettiin sitten nyt vähän muutaman toverin kanssa siinä ja tota noin, niin ne oli semmoset kuin ne oli ja siitä sitten, että mikä voitte ihmetellä rakkaat pikku munapäät, että mikä se on tämä naama juttu tänään, niin tämä naama juttu tänään on se, että tämmöisen sain lahjaksi yhdeltä hyvältä toverilta Fakta Vauhkoselta, Fakta J. Vauhkonen antoi mulle tämmösen tota noin niin tämmösen Meksikonaamarin, tämmösen tota noin niin tappelunaamarin, lucha naamarin niin kuin sanotaan. Ja mä ajattelin sitten sen kunniaksi tässä niin kuin näitä kertailla niitä kuulumisia ja juttuja, mitä tässä nyt on ollut, niin tämän kanssa. Ja tota noin niin pitemmittä puheitta, että nyt ollaan alle 2 minuuttia mennyt, niin tämä olisi, jos tämä video loppuisi tähän, niin tämä olisi paalutus, mutta tämä ei ole paalutus, kun tämä tulee olemaan tämmöinen vähän, että niin kuin ihan rauhassa otetaan ja semmoista. Et mä ajattelin kerrota vähän, mitä sitten, että vaikka ei nyt sinänsä, niin kuin se yhdessä on se hienoin lahja, niin silti toverit vähän jo muisti, että ei tota, niin tämmöisillä pienillä eleillä ja sain hienoja kortteja ja semmoista, mutta sitten sain tämän naamion lisäksi, tuli tota noin, niin no sain esimerkiksi noin kauniit kukat, mitkä näkyy, no tossa noin, vähän näkyy niitä, että tota noin, niin toveri Nooraa kiinnosti sen verran, että kauniit kukat sain, ja niitä sitten saan katsella tässä, kun ne puhkee täyteen loistonsa tässä sitten seuraavien päivien aikana ja semmoista. Ja sitten niin semmoisia kortteja sain, niin niitä rupeaa tässä esittelemään, mutta sitten tämmöistä niin kuin hyvää materiaalia tuleviin teasyihin tuli. Kiitos Laatti tämmöisistä Anton Bergin Sinse 1884 Tanskan kruunun käskystä tekemät tämmöiset chocolate liqueurs. Tästä saadaan kyllä testisarkaa pitkäksi aikaa. Mutta nyt ei testata niitä. Sitten Rampelta sain tämmöisiä sarjakuvia vähän. John Byrnes M4, sitten joku tämmöinen. Näyttäisi olla joku Mike Mignola-pläjäys. Ja näitä sitten pääsee kans vähän lueskelemaan. Mut sitten toveri Niksu antoi kyllä tosi, että monet, tai niinku jotkut ehkä, tai siis no, niin, no niin, onhan niistä mun introistakin näkyy. Legoista tykkään ja Niksulta Legos Starter Set. Ja tota noin, niin tässä on tämmönen räme, tämmönen tota noin, niin no mikä tää nyt on, suopursu tai saukkoräme tai mikä tää on, tää tämmönen paikka. Niin tässä näkyy, ja siinä on tommoista grogotiilia näkyy, en tiedä miten se sinne kameraan näkyy, mutta semmonen. Ja sit mikä on hieno, että 4 ukkoa, että mä tykkään näistä ukkoista, mä kerään näitä ukkoja, ja mulla on näitä niin kuin, tosi paljon mun hyvän velipoika Botskun kanssa. Ja tota noin, niin tästä saa 4 ukkoa, tästä saa yhden naisen, naisukat on aina hyviä, että pysyy meidän Lego-universumissa tota noin, niin sukupuolijakauma semmoisena niin kuin siedettävänä, niin naishahmot aina hyviä, mutta tästäkin näette 3:1, että se niin kuin näkyy, että niitä pitää sitten välillä tilailla erikseen noita naisukkoja. Tota noin, niin suosittelen semmoista italialaista kauppuria kuin Mattoncini Mania, se on hyvä, ja sitten kanssa saksalainen Ludger Hesse, se on kanssa hyvä tota noin, niin et meillä on Potskun kanssa ollaan tehty semmoinen Maybe I'm Amazed-versio Ludger Hesse. Maybe I'm Amazed into Ludger Hesse all the time, yeah. Kun silti tilaa Legoi, niin sit on aina yllättynyt siitä palvelulaadusta. Mutta tota noin, niin joo. Tässä on sit tota noin, niin tommonen roistojätkä. Sillä on ihan hyvä naama tommoseksi jäkispelaajaksi. Tai sit voisi tulla hyvä jäkispelaaja meidän Lego-jääkiekko-liigaan. Sit toi tommonen aika tommonen perus partaheppunaama, noita aika paljon
tosi paljon. Tuolla on tämmöinen vähän lempeämpi ilme. Mutta sitten tässä ehkä kaikista paras on tuo irtoparta, tuommoinen punainen irtoparta. Että noita ei ole vielä, kun ne on aika uusia palikoita, noin irtopartat, niin niitä ei ihan hirveästi mulla vielä ole. Et yksi harmaa on, tai kaksi taitaa olla, mutta tämmöistä punaista ei ollut aikaisemmin lainkaan. Että se on kyllä erittäin hyvä lisäkokoelma. Mä ajattelin tätä tässä kasaillaan vähän näin. Niin niin semmoista, että leikot on kyllä, ne on jotenkin hienoja. Ne on vaan jotenkin hienoja. Mutta samaan aikaan, että niiden hinnat on kyllä älyttömyyksiin kohonnut, että siitä ei pääse yhtikäs mihinkään, että niiden hinnat on kyllä älyttömyyksiin kohonnut paljossa, että varsinkin ne fransaasileikot, että ne on kohonnut kyllä. Mutta sitten kyllä, jos se on kieltämättä, jos katsoo niitä vaikka jotain ihan viimeisimpiä Star Wars ja niitä leikoja, niin niissä on kyllä niissä ukkeleissa tehty kyllä tosi huolellista semmoista yksityiskohtaista maalaustyöskentelyä, että tavallaan ihan siinä mielessä niin kuin ymmärrän, mut on ne silti ihan älyttömyyksiä kohonnut ja ja semmoista, että sitten taas niinku, no siis yksi hieno uutuus niinku omalaisen ukkelikeräilijällä niin on ollut kyllä noin Lego minifikserikset, että niitä on tullut kerältyä ja saatu sieltä paljon kaikki hyviä ukkeleita, mut mä oon huomannut sen, että samaan aikaan kun se ukkeleiden niinku tämmönen niinku moninaisuus on ollut nousussa muun muassa näiden minifikserieksen myötä, niin sitten samaan aikaan niiden laatu on kyllä huonontunut, että niissä on välillä kelvoton se maalityö, että niinku nämä saattaa yhtäkkiä pienessä kulutuksessa niin ihan yhtäkkiä vaan sillai, kuluu tosi nopeasti pois. Esimerkiksi jos vertaa niinku klassisiin avaruusleekoihin, niin siinä maapallon symbolit on vieläkin niinku monessa ihan hyvässä kunnossa, vaikka on niinku paljon vuosia siinä ollut niin on ja pysyy. Et semmonen niinku pieni juttu näistä leekoista että joskus voisi tehdä ehkä pidemmänkin jutun niinku keskittyen vaan tuohon leekojen tilausjuttuihin ja miten siellä maailmassa sitten on taas ihan omia lakeja vaikka, että mitkä palat maksaa minkäkin verran. Mutta kaikki hyvinkin palveluja on lopetettu, niin kuin esimerkiksi Lego oli vielä joitain vuosia sitten semmoinen, että sai siellä, kyllä edelleenkin siellä on se software, että pystyy niin kuin lataamaan tämmöisen niin kuin software omalla koneella, millä voi sitten suunnitella niin kuin omia luomuksia koneella. Mutta sitten ennen oli semmoinen, että siitä pystyi suoraan painamaan niin nipsnaps tilaamaan sitten sen koko jutun ne palikat niin kuin sieltä, niin se on mun mielestä ainakin vielä vuosi sitten se on niin kuin lopetettu, että mä en tiedä tuleeko se takaisin, onko se tullutkin, en mä nyt ole just käynyt tarkistamassa asiaa, mutta se on semmoinen ainakin, mitä itse kyllä vähän kaipaa, että esimerkiksi toi Lego-lätkäliiga, mitä pyöritellään velipoika Potskun kanssa, niin se areena esimerkiksi, niin se on tilattu aikoina sillä systeemillä joskus vuonna 2008 tai jotain semmoista, niin se olisi hienoa, että se systeemi saisi tullut takaisin, että semmoista, ja niin, no ei minulla varmaan oikein hirveästi enempää tässä kohtaa nyt tule mieleen sitten sanottavaa, niin mä nyt kasaan tämän partaukkelin tästä vielä ja esittelen sen, ja sitten voidaan pikkuhiljaa sanoa sweet sight tällä videolla. Vähän tämmöinen väsynyt maanantaipäivän video, mutta semmoista on. Kato, mä laitoin väärän pipon tuolla jätkällä. Saamari. Laitettu väärä pipo tuli laitettu. Se nyt pahempikin tyylirikko voisi olla. Noin, nyt on oikeat pipot pojilla päässä, niin päästään näyttäytymään. Siinä, partamies. Hienosti ja henkselit takana. Kunnes kohta mieleen, rakkaat pikkumunapäät. Vetäkää viikko putkeen ja näin.